Hei, mun nimi on Tasty Finland. Tämänpäiväisessä videossa me tehdään tämä ihana kesäinen mansikkakääretorttukakku. Tämä kakku valmistuu 30 minuutissa, joten tämä on todellakin supernopea kakku. Tämän kakun salaisuutena on se, että voit valita kaupasta minkä tahansa valmiin kääretortun ja tehdä siitä sitten kakun. Leikkasin kääretortun sitten 16 osaan ja vuorasin tällaisen irtopohjavuuan sitten näillä torttupaloilla. Voit halutessasi käyttää myös kuperaa lasikulhoa, jonka pohjalle sitten nämä kakkupalat ladot kauniisti. Täytteestäkin tulee mahdollisimman yksinkertainen, eli 5 desilitraa vispikermaa ja 1 purkki maitorahkaa. Maitorahkan ansiosta täytteestä ei tule liian löysä, jos sen antaa vain hetken aikaa jääkaapissa levätä. Maasta tätä rahkaa miten haluat, mutta en suosittele lisäävän nestettä. Omasta kakustani tuli tietenkin mansikka-sitruunakakku. Tähän meni mansikoita litran verran. Kuutio noin 3/4 mansikoista ja 1/4 jäi sitten koristeluun. Tee mansikoista mahdollisimman pieniä kuutioita ja sekoita ne sitten varovasti tämän täytemassan sekaan. Voisin kuvitella, että erittäin hyvä täyte olisi myös kuningatartäyte, jossa on mustikkaa ja vadelmaa. Sitten kun mansikat on lisätty täytemassaan, levitin sen vielä tähän kakkupohjan päälle. Täyte oli hyvin jämäkkää jo nyt ja koristelunkin pystyi tekemään jo heti. Voit tietenkin laittaa kakun noin pariksi tunniksi jääkaappiin vielä enemmän jähmettymään ja koristella vasta sitten. Koristele kakku sitten täytteisiin käytetyillä marjoilla ja vaikka hedelmillä. Ja esimerkiksi tällaiset orvokin kukat sopivat erittäin kauniisti kakun päälle. Ja näin kuulkaas tämä alle 30 minuutin kakku olisi valmis. Ja tällainen kakku sävättää varmasti kaikki vieraat. Tätä suosittelen kyllä kokeilemaan. Ja näin tämä kakku on valmis. Ja hei, ei ole muuten todellakaan liian vaikea tehdä. Maistetaan. No, usko tai älä, valmis kääretorttu-rulla sopii todella hyvin tällaisen kakun pohjaksi. Tämä voi tehdä vaikka mökille tai melkeinpä missä vain, kunhan raaka-aineet ovat mukana. Kiitos katsomisesta ja hyvää kesää kaikille!